puoluejohtajana olen kaikille mannut. Ja puolueen oikeusministeri paikalla ja on myös loogista se, että minulla ei ole niin kuin ensikäden tietoa. En edes sitä kunnolla muista. Silloin tietysti niin kuin useimmat meistä, niin totta kai jokainen loppasi omiaan. Mutta se kuuluu aina. Ei siis... Ja on myös loogista se, että... Ja edelleenkään hänen nimeään muistaa. Jos vastaa johonkin yksiselitteisen selkeästi ja se ei pidä sitten paikkaansa, niin siitä on sitten syytä epäillä, että miksi on valehtunut. Jos ei jotain asiaa muista eksaktisti, niin ei kannata silloin vastata. Jos pyytää sitten, että muistaisi edes näiden onnittelijoiden nimet, niin en pysty sitä listaa. Ja muistaisin sellaisen listan, niin se on niin kuin liikaa odotettu. Että niin kuin sanoin äsken, tai en jaksa muistaa sitä. Taas kysyt sellaista, että jos vastaisin siihen, niin syytettäisiin valehtelusta. Nämä on just tämmöisiä kysymyksiä, jossa tämän takia sanon, en tiedä tai en muista. Ja sitäkään en muista. Mä luulen, että saatan saada häneltä... millä tavalla se oli pettymys mä muistaisin sellaisen listan, niin se on niinku liikaa odotettu, että niin kuin sanoin äsken, sen muisti jotain asiaa, niin sanoisin, että silloin sovimme, en muista miten sovimme siitä, ja en muista miten sitä päivästä sovittiin, mutta sitä sovittiin. En missään tapauksessa pysty muistamaan sitä. En missään tapauksessa pysty muistamaan. No en muista kyllä, en muista tällaista, että olisiko sanonut, että en kerta kaikkiaan muista. En muista, että vähän luulen, että varmastikin 70- ja 80-luvulta, niin en muista. Että mikä kauhean innostava aihe siinä vaiheessa on. Eikä tämä asia ole käsitelty, tämä, että en kerta kaikkiaan muista, että...